rukoussana, niin joku on sanonut, minä en ole ollut niin älykäs, että olen keksinyt tätä, mutta joku on sanonut, että jos rukoilet silloin, kun olet pulassa, niin olet pulassa. Eli mä en tiedä, onko muilla kokemusta siitä, mutta minulla henkilökohtaisesti on kokemusta siitä, että rukoilla silloin, kun on pulassa, niin huomaa, että on pulassa. Tämä rukouksen henkeä ei tuossaan yhtäkkiä niin kuin sitten oteta ja lähdetä rukoilemaan ja sitten vielä ehkä siinä mukana paastoamaan, mutta Jumala sitten tahtookin sen tähden, että me rukoilemme ja olemme Herran kanssa tällä tavalla yhteyksissä ja pyydämme taivaan Jumalan apua ihan arkipäivän elämän keskuudessa ja keskellä ja edessä olevissa asioissa ja haasteissa. Me elämme todella vaikeassa maailman ajassa ja täytyy kyllä sanoa, että tämä on erittäin vaikeakin aika, missä me eletään. Ja kun, muistatteko siellä, kun apostoli kirjoittaa ja sanoo siellä Timoteukselle, Paavali kirjoittaa ja sanoo, että viimeisinä aikoina on tuleva vaikeita aikoja. No vaikeat ajat ei tarkoita jotakin hetkellistä, sellaista jotakin koetusta yksilöelämässä. Sitäkin varmaan tarkoittaa, mutta kyllä mä ymmärrän, että se tarkoittaa vähän enempi kuin vain sitä. Eli vaikeat ajat, me tiedämme, mistä on kysymys Jumalan kansana, jotka olemme uskossa Jeesuksen Kristukseen. Me tiedämme, vaikeat ajat ovat todellisuutta tänä aikana. Ja tuntuu, että kaikki kristilliset arvot, jotka on ollut sellaisia pystyssä pitäviä voimia, niin ne on kaadettu, suoja-aidat on kaadettu ja on lähdetty alueelle, jossa Jumala on hyljätty. Ja tässä mielessäkin, niin me elämme siinä mielessä erikoista aikaa todellakin, että jo yhteiskunnan ja valtiovallan taholta pyritään tekemään kaikki usko tyhjäksi elävää Jumalaa. Ja kristilliset arvot täytyisi poistaa meidän yhteiskuntamme arvojärjestyksestä ja maailmasta, niin me tiedämme, että siellä missä jumalattomuus saa valtaa, niin siellä myöskin alkaa sitten synti rehottamaan kaikissa sen muodoissa. Olkoon se yksilöihmisen elämässä tai yhteiskunnallisessa elämässä tai sitten valtiovallan taholla. Ja sen tähden Jumalan sana on meille sellainen ohjenuora ja oikeastaan opas, kompassi tai navigaattori, joka ohjaa meitä oikeaan suuntaan. Tuossa Valten kanssa aiemmin päivällä ja mä navigaattorin vähän räppäsin, mä huomasin yhtään, että mä menen ihan väärään suuntaan. Minä en sitä tarkoituksella tehnyt, mutta jotenkin vaan siinä tuli mieleen tämä ajatus, että on hyvä olla selvillä suunta, mihin menemme. Monenlaista on tarjolla tänä päivänä. Me tiedämme, että siellä tulee yksi ja toinen toista puolella tarjoaa, ja jotkut sanoo, tulkaa meille, meillä on hyvin, meillä ymmärretään asioita ja meillä ymmärretään heikkoa, vajavaista ihmistä. No se on hyvä asia. Ei se huono asia ole, että ihmistä ymmärretään. Tämän päivän ihminen tarvitsee toista ihmistä ymmärrystä ja huolenpitoa, rakkautta ja sellaista ohjaustakin tarvittaessa. Mutta tuo, että me elämme tässä pahassa maailman ajassa, se ei kuitenkaan Jumalan kansalle pitäisi olla yllätys. Toisaalta se tulee yllättäen, mutta se ei pitäisi olla kuitenkaan yllätys. Kun Jeesus kirjoitti apostoli Matteus kirjoitti Jeesuksen sanoja ylös Matteuksen evankeliumin 24, niin siinähän oikeastaan voitaisiin jakaa tuo Matteuksen evankeliumi, tai tuleekin jakaa neljään eri niin kuin osa-alueeseen. Ja Matteuksen evankeliumi 24, se ei pääty sen luvun viimeiseen jakeeseen, vaan se päättyy 25. luvun viimeiseen jakeeseen. Ja siinä on neljä eri vaihetta. On ne ahdistuksen näet, joista mainitsemme, Jeesus puhuu. Tähän vaiheeseen kuuluu rakkaus kylmenee. Useimpien rakkaus kylmenee, kun laittomuus saa vallan, eli synti saa mittasuhteet, jossa ei ole enää mitään rajaa. Suomessa
tämä on tapahtunut jo osittain ainakin. Et en tiedä Ruotsissa niinkään, kun en olisi Ruotsin tilannetta, hengellistä tilannetta seurannut, mutta todennäköisesti täälläkin mennään siihen suuntaan, ainakin lujaa vauhtia. Jeesus sanoi myöskin tuossa, että tulee vääriä kristuksia, niitä, jotka sanovat ja kutsuvat ihmisiä luoksensa. Ja apostoli Paavali kirjoittaa Tessalonikaiskirjeessä toisessa luvussa, että he tulevat valheen kaikella voimalla, tunnusteolla, merkein ja ihmein. Ja siinä sanotaan syy, minkä tähden. Siinä sanotaan näin, että koska ihmiset ei ota totuutta rakkaudessa vastaan, rakkautta totuuteen vastaan, he kyllä kuuntelevat työlästi korvillaan, mutta heidän sydämensä ei taivu sille, mitä Jumala sanoo. Ja me tiedämme, että tämä on niin kuin tosiasia tänä päivänä. Oikeastaan tilannetta voitaisiin verrata siihen, kun profeetta Hesekiel kirjoittaa tästä asiasta luvussa 33. Ja hän sanoo siellä näin, että tai profeetalle antaa ilmoituksen Jumala, että kun sä meet kansan luokse, niin sinä julistat minun sanani, niin kansa suhtautuu siihen sanaan tietyllä tavalla. Sano näin, että kansa toteaa oikeastaan tällä tavalla, että mennäpäs nyt kuuntelemaan, mikä sana Herralta on. Eli hyvä ajatus sinänsä. Tähän kokoukseen voisi joku tulla ja sanoa, että mennäpäs kuuntelemaan, mikä sana Herralla nyt on. Ja sitten Jumala sanoo profeetalle, mitä sen sanan jälkeen tapahtuu, kun profeetta julistaa sen. Se on heille kuin hyvin soitettu ja kauniisti laulettu rakkauslaulu. Se ei ole yhtään mitään. Se ei saa yhtään mitään aikaiseksi. Tämän ajan ihmiset ovat tulleet hitaiksi kuulemaan Jumalan ääntä. Hitaiksi tottelemaan Jumalan sanan ilmoitusta. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sanoi apostoli Paavali myöskin, kun hän kirjoittaa tästä asiasta. Eli ihmiset kyllä kuuntelevat, mutta eivät usko sydämessään, puhumattakaan, että haluaisivat olla kuuliaiset kaikille sille ilmoitukselle, jonka Jumala on antanut. Siellä Paavali kirjoittaa myöskin ja sanoo myöskin tällä tavalla, että kun ihmiset eivät ota rakkautta totuuteen vastaan, niin sanotaan, että Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen. Se eksytys nyt ei välttämättä tulekaan sitten joku ihminen tulee meidän keskuuteen ja rupeaa puhumaan, julistamaan väärää evankeliumia, vaan Jumala lähettää tämän eksityksen itse, eli Jumala puuttuu asioiden kulkuun, koska ihmiset eivät tottele Jumalan sanaa. Ja me uskovaisetkin olemme tässä vaaravyöhykkeessä. Meidän täytyy ymmärtää, että Jumalan sana on Jumalan sanaa. Ja Jumala tarkoittaa sitä, mitä hän sanassaan puhuu ja ilmoittaa. Jumalan raamattuun, eli Jumalan ilmoitukseen, ei ole laitettu mitään sellaista, mikä olisi turhaan päivässä tai aivan kuin se olisi kuin raamatun täyte, että olisi saatu vähän paksumpi kirja kirjoitettua. Jokainen kirjoitus, sanoo tämä 38 käännös, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on hyödyllinen ojettamaan ja niin edelleen. Muistatte sen kohdan sieltä. Mutta nyt tämä kansallinen raamattukäännös on kääntynyt tämä niin kuin hienosti ja oikein, kun se pitää kääntää. Jokainen kirjoitus on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta. Eli tämä joka sana antaisi ymmärtää, että osa on vain Jumalan ilmoitusta ja osa on ihmisten sanomaa. Mutta kysymys on ehdottomasti siitä, että Jumalan hengen kautta ihmiset ovat kirjoittaneet raamatun sanoman. Noin 40 ihmistä ovat kirjoittaneet noin 1500 vuoden aikana raamatun, jota me tänä päivänä saamme Jumalan kiitos lukea ja saamme nähdä, mitä Jumalalla on asiaa meille. Raamattu on Jumalan hengen
inspiroima sanoma, ilmoitus. Ja Jumalan sana ei avaudu inhimillisen viisauden sanelmena, eikä ihminen voi inhimillisellä viisaudella tulkita Jumalan sanaa. Me tarvitsemme henkeä, tuota henkeä, jossa lauloimme, puhallus, hengu tai tuulen, sydämeni kynttilää. Minusta tuo laulu kuvastaa hyvin sitä, että mitä meidän tulisi tämän päivän kristittynä rukoilla, että Jumala saisi uudelleen sytyttää meidät tulella, että pyhä henki saisi vallata meidän elämämme, saisi koskettaa meitä ja saisi meissä aikaan jumalallista tekoa. Mennään tuohon Matteuksen evankeliumin vielä, niin sen alkujakeessa 15. ensimmäisessä jakeessa Jeesus puhuu tästä vaikeasta ahdistuksen ajasta, tai vaikeasta ajasta, mitä tulee ennen Kristuksen tulemusta. Ja sitten puhutaan jakeesta 15 eteenpäin, puhutaan ahdistuksen ajoista, joka ei ole vielä vihan aikaa, vaan kysymys on Jaakobin ahdistuksesta. Ja jossa mulla on sellainen näkemys, että Jumalan seurakunta tulee olemaan jonkun asteisesti tässä ahdistuksessa mukana. Me elämme kyllä periaatteessa jo nyt ahdistuksen aikoja, mutta se vaan pahenee ja tiukkenee, ja kunnes se sitten huipentuu siihen, että Kristuksen, Jumalan pasuna soi ja Kristus hakee seurakunnan kotia. Ja sitten alkaa vihan aika. Ja se on niin järkyttävä aika, että ei siihen aikaan kenenkään Jumalan lapsenkaan tulisi jäädä. Mutta me elämme tässä ajassa, mistä monet vaarat vaanii meitä tiellä. Me tarvitsemme kestävyyttä ja lujuutta saadaksemme sen, mikä luvattu on. Kun Jeesus sanoi siinä, että kun laittomuus saa valtaan, se kylmentää useampien rakkauden, niin hän jatkaa seuraavassa jakeessa, että mutta se, joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Me tarvitsemme lujuutta, päämäärätietoisuutta. Meillä täytyy olla unelma. Meidän täytyy nähdä, halleluja, että me emme elä vain tätä aikaa varten, vaan meillä on tulevaisuus. Meidän täytyy aina nähdä loppuhuipentuma. Jos me katselemme tähän aikaan tätä jumalatonta maailman menoa ja sitä pahuutta, joka tässä maailmassa on ja hallitsee, niin hyvin helposti masennumme ja menetämme niin kuin toivon ja jopa uskalluksen taistella uskon tiellä. Meillä tarvitsee olla unelma. Ja se unelma avataan meille tässä Jumalan sanassa. Ne, jotka voittavat, heillä on valta syödä elämän puusta. He pääsevät sisälle porteista Jumalan kaupunkiin. Ja Jumala itse pyyhkii pois kyyneleet meidän silmistämme. Ystävät, meillä on valtava ihana tulevaisuus, mutta meidän täytyy kohottaa katsetta pikkasen korkeammalle kuin vain katsella tätä maailman ajan pahuutta. Mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, ja on se sanonut, ja sanon sen tässäkin, että meidän ei tule kritisoida maailmaa, eikä meidän tehtävämme ole tuomita maailmaa. Jumala tuomitsee ulkopuolella olevat. Meidän täytyy pitää huoli siitä, että Jumalan kansan keskellä asiat ovat Raamatun mukaisesti arvojärjestyksessä, oikeassa arvojärjestyksessä. Me tiedämme sen, että tämä lopun aikaan kuuluu myöskin luopumus. Ja se vaan osoittaa sen, sitähän Daniel kirjoittaa, että luopiot täyttävät syntiensä mittaa ja ystävät, siis uskoton maailma ei voi luopua, vaan nyt on kysymys niitä ihmistä, jotka kerran ovat maistaneet Jumalan hyvyyttä ja tulevan maailman ajan voimia. Ja sitten itselleen häpäisivät Kristuksia, uudelleen itselleen kristiin naulitsevat Kristuksiaan, tallavat Jumalan pojan veren jalkoihinsa ja pilkkaavat sitten armon henkeä, hebrealaiskirja 14 ja 16 puhutaan. Eli on olemassa ihmisryhmä myöskin, joka myöskin toteuttaa kirjoituksia Raamatun ilmoitusta. Ja Jumalan tahto ei ole, että kukaan on siinä joukossa. Mutta se on tosi asia, että siinä joukossa on ihmisiä. Ja nyt meidän täytyy pitää huoli siitä, että meillä on lampussa öljyä astiassa. Että me olemme valmiit, kun Jeesus saapuu. Ja sen tähden Jeesuksen puhe useimmissa kohdissa on tämä, valvokaa ja rukoilkaa.
Me emme tiedä päivää, emmekä hetkeä, milloin Jeesus tulee, mutta me tiedämme sen, että hän tulee pian. Ajan merkit ovat täyttymässä, ja kun viimeinen pakana on sisällä Jumalan valtakunnassa, niin silloin Jumalan pasuna kajahtaa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensiksi. Ja me, jotka jäämme tämme, muutumme silmän räpäyksessä ja nousemme heidän kanssansa taivaan tuuliin ja pilviin Kristusta vastaan. Ystävä, pidä huoli, pitäkäämme huoli siitä, että meidän astiassamme on öljyä, lampussamme on valo, kun Jeesus tulee. Se valo ei ole joku ihmisessä oleva ominaisuus, vaan se on evankeliumin kautta tuleva kirkkaus, joka valtaa meidän olemuksemme. Se puhuu siitä tosiasiasta, että niin kuin Paavali sanoi, teidät on sinetöity yhdelle ainoalle, Jeesukselle Kristuksessa. Pyhässä hengessä meidät on sinetöity Jumalan omaisuudeksi. Ja tämä pyhä henki on todiste Jumalan edessä meidän lapsioikeudestamme. Pyhä henki, me puhumme pyhän hengen todistuksesta, ja monet vilpittömätkin Jumalan lapset murehtivat, kun eivät koe, että he ovat uskossa. Kun Paavali puhuu tästä asiasta, niin ei Paavali tarkoita niinkään tunnekokemusta, vaan hän puhuu todistuksesta, joka on Jumalan edessä. Ja tämä todistus on Jumalan edessä. Jumala on sinetöinyt meidät pyhässä hengessä omaisuudekseen. Kiitos Jumalalle. Ja tässä lapseudessa, kun me pysymme, niin meitä ei kohtaa minkäänlainen kadotustuomio. Niinhän siinä Paavali kirjoittaa, että jotka ovat Kristuksessa, heitä ei kohtaa minkäänlainen kadotustuomio. Mennään tuohon Matteuksen evankeliumiin vielä hetkeksi, ennen kuin sitten rukoilemme. Matteuksen evankeliumi luku 24. Otetaan muutamia asioita sieltä, jos Herra sitten antaa jotakin sanottavaksi. Elikkä tämä ensimmäinen jakso on lopun ajan merkit. Jeesus sanoi, että hänen nimessään tulee monet ja sanovat, että minä olen Kristus, ja he eksyttävät monia. Sitten Jeesus puhuu sodista ja rohkaisee, älkää peljätkö. Näin täytyy tapahtua, mutta se ei vielä ole loppu. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakuntaa vastaan. Ja monin paikoin tulee nälänhätää ja maanjärjestyksiä. Ei koskaan ihmishistorian aikana olla niin paljon sodittu kuin meidän aikanamme. Ei koko ihmishistorian aikana ei ole ollut niin paljon hätää ja ahdistusta ja nälkää vainoa kuin tänä päivänä. Se vaan todistaa sen, että jumalaiset profeetit, Jumalan sana on toteutumassa. Jeesuksen sanat toteutuvat silmiemme edessä. Itse en näe Kristuksen tulemukselle muuta estettä kuin se, että viimeinen pakana on sisällä Jumalan valtakunnassa. Kirjoitukset ovat täyttyneet ja ovat siltä puolen niin kuin valmiit sille tosiasialle, että Jeesus voi tulla. Mutta me monta kertaa, varmaan Ruotsissa on sama ongelma kuin meillä Suomessa. Me katselemme suomalaisina suomalaisuudesta tätä Kristuksen tulemusta. Ja Ruotsissa katsotaan ruotsalaisuudesta. Ja me sanomme, että vielä ei ole ihmisiä tullut uskoon. Mutta jos katsotaan pikkusen laajemmalle, niin Etelä-Amerikassa, Kiinassa, Japanissa, joka puolella idässä on valtava elonkorjuu menossa. Valtavalla kiireellä kootaan sieluja Jumalan aittoihin. Kymmeniä tuhansia tulee uskoon, jopa satoja tuhansia vuosittain ihmisiä. Ja tulee, uskokaa tai älkää, tulee hetki jossakin vaiheessa, jolloin viimeinen pakana on sisällä Jumalan valtakunnassa. Ja silloin Jumalan pasuna kajattaa. Tässä sanottiin myöskin tällainen asia. Silloin monet luopumat ilmiantavat toisensa ja vihaavat toinen toista. Monta väärää profeettaa nousee ja eksyttävät monia. Ja koska laittomuus lisääntyy, kylmenee useimpien rakkaus, mutta joka kestää loppuasti, se pelastuu. Tämän valtakunnan evankeliumi julistetaan koko maailmasta.
todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Taas mennään sellaiselle alueelle, kun Jeesus sanoi, että tämä valtakunnan evankeliumi täytyy saarnata kaikkeen maailmaan. Lähetyskäskyssä Jeesus antoi seurakunnalle tehtävän mennä saarnata evankeliumia kaikkeen maailmaan. Kysymys on seurakunnan ajasta, eli armotalousaikakaudesta. Ja seurakunnan aikana ei vielä tämä tehtävä tule loppuun suoritetuksi. Vasta Israelin kanssa saattaa loppuun tämän Jeesuksen käskyn viedä evankeliumi kaikkeen maailmalle. Ja sitten Israelin kanssa evankelioi loput sitten kansat. Ja myöskin Kristuksen tulemukseen päättyy pakanoiden aikakausi. Eli me tiedämme sen, että Jumala kääntyy lopulla aikaa Israelin puoleen. Ja vuodattaa tuon kansan ylle rukouksen ja armon hengen. Sakarian kirja luku 12 se kertoo. Ja sitten tuo kansa kääntyy Jumalan puoleen koko kansana, mutta sitä kansasta on 2/3 hävinnyt näiden vihan jakson aikana. Ja tuo kansa kääntyy sitten lopulta kuitenkin Jumalan puoleen, ja näin koko Israel on pelastuva. Se seuraava asia, mikä tästä Matteuksen evankeliumista nousee mun mieleen, tämä vihan aika, eli suuren ahdistuksen, vaan suuren ahdistuksen aika. Siinä kerrotaan seikkaperäisesti, mitä tulee tapahtumaan tuon ahdistuksen aikana. Ja tässä mielessä te voitte Raamattua tuntevina henkilöinä kyllä tiedätte, mistä on kysymys. Sitten ihmisen pojan tulemus alkaa jakeesta 29 ja päättyy tuonne jakeeseen 44. Ja tässä ihmisen pojan tulemuksessa on eräs sellainen asia, joka mua on viime aikoina erittäin voimakkaasti puhutellut. On tämä, kun Jeesus sanoi, että minun palvelijan sanoo, että minun herrani tulo viipyy. Ja hän alkaa lyömään kanssapalvelijoitaan ja syö ja juo jumalattomien kanssa. Kun hänen herransa saapuu, hän määrää hänelle saman osan kuin jumalattomille. Hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin jumalattomille. Jos varmaan aikaa tutkineena ja tämän ajan ilmiöitä myöskin olet tutkinut, niin ainakin Suomessa, mä nyt en saa Ruotsimaalta sanoa, mutta Suomessa on tapahtunut sellainen myöskin, voisiko sitä kutsua luopumukseksi? Eli ihmiset, monet uskovaiset eivät usko enää Kristuksen tulemukseen. He kääntyvät selkänsä Kristukselle ja alkavat noudattamaan maailman tapoja. Eli alkavat elämään maailmallisen tavoin, ja me tiedämme silloin, mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee näille ihmisille. Näillä ei ole mitään osaa Jumalan valtakunnassa. Ja sen tähden tämä tietoisuus siitä, että Jeesus tulee pian takaisin, olkoon meidän sydämemme sellainen ensimmäinen odotus. Muistatte siellä, kun Paavali kirjoittaa myöskin Timoteukselle tällaista asiasta, hän tilittää loppuelämäänsä ja hän sanoo, minun aikani on tullut. Minut jo uhrataan ja minun aikani on tullut. Eli Paavali oli profetian kautta saanut, että hän matkustaa Jerusalemiin ja hän siellä kuolee Kristuksen tähden. Ja nyt oli tullut, Paavali kirjoittaa Timoteukselle, nyt on tullut se hetki, jolloin minut uhrataan. Mutta hän sanoi Timoteukselle, mä oon hyvän kilvoituksen kilvoitellut. Uskon säilyttänyt, juoksun päättänyt. Tästä edes on minulle tallatettuna vanhurskauden seppele ja kaikille niille, jotka hänen Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä odottavat. Tämä puhuu siitä, että kaikki eivät odota, mutta se puhuu myöskin siitä, että joka odottaa, niin hänelle on valmistettuna vanhurskauden seppele Jumalan maailmassa. Kun luemme ilmestyskirjaa, niin siellä on yksi tällainen hyvin vakava asia, tai toisaalta vakava, mutta toisaalta valtavan iloinen ja riemullinen asia, kun siellä sanotaan, että he ovat voittaneet
karissan veren ja todistuksen sanoman kautta. Eivät ole rakastaneet henkeä, vaan ovat olleet kuuliaiset Kristukselle ja ovat seuranneet Kristusta, ja heidän voittopalkintonsa on Jumalan taivas. Heidät kruunataan Jumalan kirkkaudessa, ja Jumala itse pyyhkii kyynelee pois heidän silmistänsä. Ja sitten ei ole enää oleva kuolemaa, ei tuskaa, ei ahdistusta, on vain ikuista kirkkauden läsnäoloa, kun Jeesus on hakenut seurakunnan ylös. Tuo Matteuksen evankeliumi 25 on tämä vertaus kymmenestä neitsestä. Niin tässä on ehkä se jotakin sellaisia asioita, minkä mä haluan ottaa tässä esille. Kun Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on verrattava kymmeneen neitsyen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. Viisi heistä oli tyhmää ja viisi ymmärtämäistä. Tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Viisaat sitä vastoin ottivat lampunsa, lisäksi astiat, joissa oli öljyä. Sulhasen viipyessä he kaikki tulivat unisiksi ja nukkuivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, sulhanen saapuu, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki nuo neitsyet heräsivät ja panivat lampunsa kuntoon. Tyhmät sanovat viisalle, antakaa meille öljyänne, sillä meidän lampuumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme voi, se ei riitä meille ja teille, menkää ennemmin myyjän luo, ostakaa itsellenne öljyä. Mutta kun he olivat lähteneet ostamaan öljyä, sulhanen tuli. Ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljettiin. Myöhemmin toisetkin neitsyöt tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi totisesti, minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Kun luemme tätä Jeesuksen sanomaa, mitä tapahtuu Kristuksen tulemuksessa. Hän sanoi, että silloin taivasten valtakunta on oleva kymmenen neitsyen kaltainen. Tämä Matteuksen evankeliumi on tai tämä sanoma tässä Matteuksen evankeliumissa on ihan selvä kuva siitä tosiasiasta, että Jeesus puhui seurakunnasta ja juutalaista kansasta. Eli raamattua tuntevana, täällä on joukossa raamattua tuntevia henkilöitä, niin voitte tarkastaa, että tästä on kysymys. Eli seurakunta on aina valmis. Ja toisaalta tämä koskettaa myöskin yksilöihmisen uskon vaellusta. Täällähän sanottiin täällä edellisessä viimeisessä jakeessa näin, että myöhemmin toisetkin neitsyöt tulivat. Eli se osoittaa sen, että olivat neitsyöitä, mutta eivät olleet valvoneet uskon elämäänsä. Heillä ei ollut öljyä astiassa lampussa. Juutalaisella kansalla on vanhan liiton profeetat. Heillä on tieto vanhasta liitosta ja vanhan liiton kirjoituksista. Heillä on myöskin lamput ja astiat, mutta siinä ei ole öljyä, ei ole pyhää henkeä. Seurakunnalla on sekä lamppu ja astia, ja niissä on öljyä, kummassakin on öljyä. Ja mä oon tätä joskus tätä asiaa pohtinut näin, että me tiedämme, että Jumalan seurakunta on aina valmis. Mutta kuka kuuluu siihen seurakuntaan? Sitä ei määritellä jonkun paikallisseurakunnan jäsenrekisterin mukaan, vaan se määritellään sen mukaan, mitä Jumala ilmoittaa seurakunnasta. Tähän seurakuntaan kuuluvat ne, jotka ovat uskoneet Jeesukseen, Kristukseen henkilökohtaisesti, ovat kastattaneet itsensä Jeesuksen nimeen, ja tällä tavalla heidät kasteen kautta on liitytty Kristuksen kuolemaan. Niin kuin Kristus kuoli ja haudattiin, niin kasteen kautta myöskin Jeesuksen uskova haudataan Kristuksen kuolemaan, ja hänet aivan kuin kuvannollisesti herätetään elämään sisälle. Ja näin ollen hänestä tulee Kristuksen ruumiin jäsen. Sitten kun Jeesus puhuu tässä Matteuksen evankeliumi puhuu yön ajasta,
ja sanoi, että yösynänä kuului huuto, katso, ylkä tulee. Niin kysymys ei ole ajan yöstä, niin kuin me, nyt me olemme illassa, ja kun muutaman tunti menee eteenpäin, on yö. Vaan kysymys on nimenomaan hengellisestä ajan yöstä. Ja tuolla yön hetkenä kuuluu pasuna ja huuto, katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Tämä myöskin puhuu siitä, että kun Jumalan pasuna soi, niin enää ei voi tehdä uskon eteen yhtään mitään. Se täytyy nyt vielä, kun me elämme tässä armotalousaikakaudessa, niin se täytyy päättää. Ihmisen täytyy valita seurata Jeesusta. Tiedän, että nämä on tuttuja asioita. Ja joku voi ihmetellä, miksi mehän olemme kaikki uskovia, miksi tällä tavalla puhutaan. Mutta me uskovat tarvitsemme tätä sanomaa. Meidän täytyy terästäytyä, nousta ylös ja valvoa ja rukoilleen odottaa, valvoen ja rukoilleen odottaa Jeesuksesta, Jeesusta takaisin tulevaksi. Tyhmillä neitsyillä oli astiat, lamput, mutta ei ollut astiassa eikä lampussa öljyä. Jumalan seurakunnalla oli astiassa ja lampussa öljyä. Äsken laulamme tuota laulua, suo puhallus hellun tai tuulen. Mä sanoisin näin, että jos koskaan on ajankohtaisempi laulu tai rukous, on tuo laulun sanoma. Suo puhallus hellun tai tuulen, mun syvän sydämeni kynttilää. Sano Herrani, että mä kuulen. Voitko sammuneen sytyttää? Ystävät, rakkaat, sisarat, veljet, meidän ajassamme on yksi voimakas ilmiö. Uskovat ovat väsyneet odottamaan. Monet eivät jaksa taistella, eivätkä valvoa, puhumattakaan, että rukoilisivat. Ja ystävät, mä oon henkilökohtaisesti Jumalan edessä kokenut näin, että mun tehtäväni on omalta osaltani kehoittaa Jumalan kansaa valvomaan, rukoilemaan, odottamaan rukoilleen Kristusta palaavaksi. Niin kuin neitsyt, joka odottaa sulhasta tulevaksi, samalla tavalla Kristuksen morsian odottaa ylkää Jeesusta Kristusta tulevaksi. Ja silloin kun Jumalan kansa, silloin Kristuksen morsian on valvoassa olotilassa, niin hän valvoo myöskin elämänsä niin, ettei hänen elämässään ole mitään sellaista, joka on vierasta Kristuksen morsiammelle. Ei tietoista syntiä, eikä tällaista mitään sellaista, mitä maailman kansat harjoittavat ja tekevät. Hän pitää itsestään vaarin ja hän valvoo elämäänsä ja Jumala suhdettaan. Kun Jeesus puhutaan Matteuksen evankeliumin luku 25, niin hän myöskin nostaa esille tässä erään asian, jonka vielä haluan nostaa minäkin esille ja sanoa sitten jotakin. Et kun Jeesus puhuu tässä näin, että oikeastaan on tämä palkanmaksuhetki, ja Jeesus maksaa palkan niille, jotka ovat olleet uskolliset ja tehneet sen, toimineet niillä leivisköillä, jotka Jumala oli heille uskonut ja antanut. Ja sitten yksi leiviskan saanut tulee ja sanoo, että Herra, minä tiesin sinut kovaksi mieheksi, sä leikkaat sieltä, minne olet ollut kylvänyt. Niin mä menin ja kätkin rahan peloissani. Jeesus sanoo, omien sanoisen mukaan minä sinut tuomitsen. Miksi et laittanut minun sitä talenttia vaihdotu pöydälle, että se olisi kasvanut korkoa. Ja näin Jumala olisi saanut sen ihmisessä aikaan, jota varten Jumala oli hänelle tämän leiviskan uskonut. Meillä jokaisella on yksi leiviskä, ainakin. Joillakin meistä on ehkä useampia. Mutta ainakin yksi leiviskä on usko Jeesukseen Kristukseen. Halleluja. Ja se on se kaikkein oleellisin ja tärkein asia tässä. Meillä on sellainen käsitys, että meidät tuomitaan tulevista tai tehdyistä asioista, eikö? Ja se on totta. Mutta tässä tulee myöskin selkeästi esille se, että meidät ihmiset tuomitaan myöskin siitä, että eivät ole tehneet. Minä olin alaston, te ette ottaneet minun tyköni.
mä olin vaateton, tai siis alaston, ette vaatettanut minua, mä olin kodeton, ette ottanut minua tyköni, mä olin vankeudessa, ette käyneet minua katsomassa, minä olin sairas, ette käyneet minua katsomassa, ja niin edelleen. Ja tämän mukaan Jeesus sanoi, että heidät tuomitaan. Eli meidän tuomitaan myöskin teosta, mutta myöskin tekemättä jättämisestä. Tämä puhuu siitä tosiasiasta, että meidän Jumalan lapsilla täytyy olla myöskin tekoja, jotka kuuluvat tähän Kristuksen seuraamiseen. Meidän täytyy rakastaa toinen toistamme, meidän täytyy rakastaa maailman ihmistä, meillä täytyy olla hyviä tekoja. Jos me näemme alastoman ihmisen, me puetamme häntä. Jos me näemme köyhän, jolla ei ole varallisuutta, näkevän nälkää, me syötämme häntä. Me otamme kodittomat luoksemme ja annamme heille majapaikan luonamme. Ja me käydään katsomassa sairaita ja vankia. Ja Jeesus muistaa kerran sanassa, että aivan kuin itse, apostoli, aivan kuin itse olisitte vangittuja. Eli meidän täytyy muistaa vankeja, niin kuin Raamattu kehoittaa. Muistan kerran, kun äitini sanoi mulle, kun minun nuorempi veljeni oli vankilassa, ja minä sitten olin vähän laiska lähtemään sen vankilaan, niin minun äiti sanoi mulle, että muistaako poikani, mitä sanotaan Raamatusta, että teidän tulisi käydä katsomassa vankeja, että pitää vangeistakin huolta. Se oli kuin pisto mun sydämeen. Ja mä sisäisessä maailmassa tiesin, että mun täytyy korjata tämä asia Jumalan edessä. Ystävät, Jumalan lapselle kuuluu teot. Me tiedämme, että teot eivät pelasta sinänsä, mutta aitoa uskoa Jeesukseen Kristukseen aina seuraa myöskin teot. Ja ne teot, tekojen tarkoitus on tuoda Kristuksen tuntemusta tähän pimeään maailmaan. Mä muistan kerran, kun olin Alajärvellä, oli kaunis kesäpäivä. Ja sitten mä katselin yhtä kurjaa juoppaa, minun silmissä kurja juoppo. Minä katselin häntä ja joku uskoa, että siellä käveli kadulla ja naurelivat. Ja minäkin sitten katselin tätä ihmistä, niin minulla tuli itku sen jälkeen, kun Jumalan henki sanoi, minä kävelen Alajärven katuja. Minun lapseni eivät huomaa minua. Ja mä tajusin, että Jumala halusi puhua minulle. Jumala puhui minulle. Ja minä menin tuon miehen luokse ja mä tein sen, mikä oli tehtävä. Ja minä sanoin, että Jeesus rakastaa sinua. Sä oot Jeesuksen, Kristuksen lähetti mun elämäni kohdalla. Jumalan lapselle kuuluvat hyvät teot. Ja ystävät, mä sanoisinkin näin, että tässä varmasti on meillä itse kullakin petraamisen varaa. Meillä on varmasti syytä niin kuin Jumalan edessä tutkia, että onko minun elämässäni nämä jumalalliset teot päällimmäisenä sen jälkeen, kun usko Jeesukseen, Kristukseen on kaikkein tärkein asia. Jeesus sanoikin näille toisille näin, että minä olin alaston, te vaatette minut. Minä olin koriton, te otitte minun tykönne. Ja muistatte, mitä Jeesus siinä puhuu. Minä olin sairaana ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Silloin nämä vanhukset vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoisena ja annoimme sinulle juotavaa. Milloin me näimme sinut muukalaisena ja otimme sinut luoksemme, tai alastomana ja vaatitimme sinut. Ja milloin me näimme sinut sairaana tai vankilassa ja kävimme sinun luonasi? Niin kuningas vastaa heille, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Jeesus tuo niin lähelle tämän asian, että jokainen Jumalan lapsi joutuu vastatusten sen tosiaan asian kanssa, että meidän tulee jakaa omastamme.
Se kuuluu tämän kristityn elämän sisältöön. Jumala on lahjoittanut meille ikuisen elämän Jumala Jeesuksen Kristuksen työn ja ansion tähden. Meidät on ostettu Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin Pietari sanoo siellä ensimmäisessä luvussa, ensimmäistä kirjettä. Jos te isänänne avuksi huudatte häntä, joka henkilön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämä muukalaisuuden aika, tietäen, ette te ole millään katovaisella, ette hopealla, ettekä kullalla lunastetut isänne teoista, mä nyt käännän vähän suomea, kun mä muistan tarkkaan, mitä siellä ulkoa, vaan Kristuksen kalliilla verellä, virheettömän karitsan verellä. Ystävät, maksuhinta oli äärettömän suuri. Tämän asian liittyen haluan kertoa yhden tapauksen, kun minä jouduin Jumalan kasvojen edessä vastatusten tämän tosiasian kanssa, mitä Jumala on tehnyt minun puolestani. Eräänä päivänä, kun murehdin vanhinta poikaani ja rukoilin hänen puolestaan ja itkien huusin Jumalan puoleen, niin Jumalan henki teki minulle kysymyksen, oletko valmis antamaan poikasi kuolemaan toisen puolesta? Niin mä sanoin Jumalalle, että ei minä ole valmis siihen, en minä kykene siihen. Niin sitten pyhänkin kysyi, että oletko valmis kuolemaan jonkun puolesta? Niin mä vastasin, että hetken tutkin sisäistä maailmaani, että mitä mä niin kuin koen, tai mikä mun sydämeni asenne on. Ja mä sanoin Jumalalle, kyllä mä oon valmis kuolemaan, vaikka tässä paikassa. Ja Jumala tiedät sen, että mä oon valmis tekemään sen. Niin Jeesus pyhänkin sanoi näin, minä annoin oman rakkaan poikani kuolla sinun synteesi tähden. Minä en vaadi mitään kuin vain sinun elämäsi, kun sä palvelet minua. Ystävät, Jumala ei odota meiltä mitään huippusuorituksia. Jumala ei odota mitään sitä, että sä meet nyt kadulle ja jää kaiken omaisi. Jos Jumala puhuu sulle, niin tee se. Jumala odottaa, että hän saa sun sydämesi. Ja kun hän sen saa, niin hän on sen osan saanut sinusta, joka Jumala tarvitsee, jonka Jumala haluaa saada. Ja kun hän sun sydämen tai mun sydämen saa, niin ei hänen tarvitse enää kysyä, ootko valmis, annatko. Sä rakastat Jeesusta niin paljon, että sä oot valmis uhraamaan kaiken, antamaan kaiken, mitä Jumala sinulta odottaa ja vaatii. Muuten täysin rakkaus Kristukseen, johon nyt viittaan tässä puheen loppuosasta, niin tämä on hyvin kipeä kysymys tänä päivänä. Me näemme sen, että maailmaa vaivaa kovuus. Ja Jumalan kansaakin vaivaa jonkunlainen kovuus, jonkunlainen hengellinen anemia. Ihmiset ovat kykenemättömiä rakastamaan ja ovat kykenemättömiä tekemään Jumalan tekoja, joita Jumala odottaa heiltä tekevän. Muistatte siellä ilmestyskirjan toisessa luvussa, kun Johannes kirjoittaa kirjeen vähäasian seurakunnalle. Tai ensimmäisen seurakunnalle ja Kevesson seurakunnalle. Ja tuossa yhteydessä Jumala luettelee kaikki hyvät asiat, ominaisuudet, mitä seurakunta voi odottaa itseltään ja toivoo itsellään olevan. Paljon oli kärsitty Kristuksen nimen tähden, paljon oli saatu kantaa taakkaa ja huolta ja murhetta. Ja oli vielä koeteltu, että vierailevat puhujat ovat Jumalan hengessä ja puhuvat Jumalan sanaa. Tämä on nyt vapaasti käännettynä. Mutta tämä ajatus sinä on hyvin voimakkaasti esillä. Mutta sitten tulee jotakin. Jumala sanoo, mutta minulla on vähän sua vastaa. Muista, sinä olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut. Ja tee parannus. Herra ei sano sitä, että mihin olet langennut, vaan mistä olet langennut. Eli tietoisesti oli luovuttu jostakin sellaisesta, jolla vain oli elämää ylläpitävä voima. Ja se oli rakkaussuhde Jeesukseen, Kristukseen. Ja sen tähden Jeesus sanoikin,
tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Niitä ensimmäisiä tekoja. Muistatko ensimmäisen kohtaamisen Kristuksen kanssa? Kuinka tuo elämä, uusi elämä valtaisi sydämen? Sinusta tuli ihminen, joka ei koskaan olisi halunnut kieltää Herralta mikään. Sä varjelit elämääs, sä valvoit Jumalan suhdettas ja sä kerroit toisille Jeesuksesta ja sä teit hyviä tekoja. Mikä se saa aikaa? Sen tähden, että rakkaus oli tuore rakkaus Jeesukseen Kristukseen. Tuo ilmestyskirja puhuu myöskin siitä tosiasiasta, että vaikka oli paljon tekoja seurakunnan keskellä, niin ei painunut Jumalan puntarissa mitään sen rinnalla, että oli ensimmäinen rakkaus oli sammunut sydämestä. Tilalle, se kun rakkaus sammuu, niin tilalle jää muotomenot. Voi olla paljonkin tekoja ja voi ihmiset voi jopa kunnioittaa niistä teoista. Mutta jos Jumala sanoo, että niillä ei ole mitään merkitystä, niin niillä ei ole mitään merkitystä. Ja näinhän Jeesus tuolla seurakunnan sanoi. Mutta Jumala on aina uusien alkujen Jumala ja uusien mahdollisuuksien Jumala. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus. Tämän päivänä kristikuntaan kuuluu tämä Jumalan ääni. Raamatun sanoman välityksellä, muista mistä olet langennut, tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja silloin kun olit rakastunut Jeesukseen Kristukseen. Sitten siinä sanotaan viimeisessä jakeessa näin, jolla on korva se kuulkoon mitä henki seurakunnalle sanoo. Se, että siinä sanotaan, että jolla on korva kuulla, kuulkoon. Tarkoittaa sitä, että kaikilla ei ole kykyä kuulla. Ja tämä kuuleminen ei puhu jotakin äänen kuulemisesta tai sisäisen äänen kuulemisesta, vaan kuuleminen kysyy nimenomaan tottelemista. Tai tarkoittaa nimenomaan tottelemista. Kuulla, muistatte siellä, kun Jumala kutsui Abrahamin lähtemään isänsä kodista ja menemään siitä maahan kohti. Jumala vaan sanoi suunnan, mutta Jumala ei sanonut kohdetta. Ja sanotaan näin, että Abraham uskoi Jumalaa. Ei sanota, että Abraham uskoi Jumalaan. Jos tänä päivänä tehdään Örebrossa kalluppi ja kysytään ihmisistä, kuinka moni uskoo Jumalaan. Joku uskoo Jumalaan, joku korkeimpaan tai korkeimpaan voimaan. Ja väitän näin, että 80% ihmisistä ainakin sanoo uskovansa jollain tapaa Jumalaan. Mutta sillä ei vielä mitään merkitystä. Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Ja sen tähden hän on uskon vanhurskauden isä. Hän totteli Jumalaa, kun Jumala kutsui hänet lähtemään. Eli kun Jeesus sanoi tälle seurakunnalle, jolla on korva kuulla, se kuulkoon, niin kysymys on nimenomaan siitä ilmoituksesta, jonka Jeesus alussa ilmoitti tälle seurakunnalle. Ja sen lopuksi sanoi, jolla on korva kuulla, kuulkoon, joka tottelee, niin totelkoon. Kuulkoon Jumalan puheen ja totelkoon. Ystävät, me tarvitsemme, äsken mainitsin Raamatun kohdan, että me tarvitsemme lujuutta ja kestävyyttä saadaksemme sen, mikä luvattu on. Meidän täytyy olla kuuliaiset Jumalalle, Jumalan sanalle ja Jumalan ilmoitukselle. Meidän täytyy pitää kiinni Jumalan sanan ilmoituksesta, muuten meille käy kyllä huonosti. Kun Jeesus kirjoitti näille seitsemälle vähäasian, korjaan antoi tehtäväksi Johannekselle kirjoittaa nämä seitsemän kirjettä näille seitsemälle vähäasian seurakunnalle, niin jokaisen kirjan kohdalla on näin. Jumala kohdistaa sen tietylle ihmisryhmälle, eli vanhimisto on se ryhmä, se Jumalan enkeli, joka tässä tapauksessa sai tuon kirjeen. Joka seurakunnan kohdalla on näin. Ja sitten Jumala antaa tunnustuksen sille seurakunnalle, jolle hän tunnustuksen antaa. Mutta sitten hän menee asian ytimeen ja ilmoittaa, mikä tuon seurakunnan kohdalla on ongelma. Ja Jumala sanoo myöskin ratkaisun siihen ongelmaan. Jumala ei koskaan jätä neuvottomuuden varaa, että niin kuin pyhä henki tulee todistaa ihmisen synnin, vanhurskauden ja tuomion. Mutta se todistaa myöskin Jumalan armosta. Ja laupeudesta ja rakkaudesta. Jokainen seurakunta sai ilmoituksen, niin kuin sanoin, ja jokainen seurakunta myöskin sai ilmoituksen, mikä on ongelma.
Ja sitten kehotettiin, miten tuossa ongelmasta voidaan selvitä niin, että saadaan Jumalan mielisuosio kohdalle. Mutta sen verran täytyy vetää takaisin, että tuossa kahdelle seurakunnalle ei tullut minkäänlaista moitetta. Se on Smyrnan seurakunta ja Filadelfian seurakunta. Ja tuon Smyrnan seurakunnalle sanottiin vain, että sä olet pitänyt kiinni Jumalan sanasta. Ja kehotus on pitää edelleen kiinni siitä, ja tämä seurakunta oli turvassa, koska se uskoi Jumalan sanan ja piti kiinni tästä Jumalan sanasta. Filadelfian seurakunta on veljesseurakunta, veljessovun ja yhteyden seurakunta, ja sille seurakunnalle ei ollut moitetta. Nämä viisi seurakuntaa sai nämä moitteet. Jokaisen seurakunnan kohdalla päättyy tämä Jumalan ilmoitus sanoihin, jolla on korva kuulla, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Ja ystävät, tässä me tarvitsemme jokainen äärettömästi Jumalan armoa, laupeutta ja rakkautta ymmärtää Jumalan puhetta. Ymmärtää, miten tärkeää on totella Jumalaa. Muistatte siellä, kun Jumala antoi tehtäväksi Saulille tuhota amalekilaiset, niin Jumala sanoi, tuhoa karja, lapset, miehet, naiset, kaikki mitä on, älä ota mitään. Ja kaikki oli tuhon omaksi vihittyä. Mutta mitä teki Saul? Saul säästi parhaimman karjan, jumalattoman kuninkaan Aakanin. Ja sitten kun profeetta tulee, niin hän silmät kirkkaana sanoo, mä säästin tämän karjan uhrateksemme sen Jumalalle. Mutta sitten profeetan ilmoitus oli Saulille hyvin järkyttävä. Saul oli hyljännyt Jumalan sanan. Jumalan ilmoitus oli, enää et saa olla Israelin kuninkaana. Sä olet hyljännyt Herran sanan, on Herra hyljännyt sinun. Ja sitten Samuel sanoo Saulille, että kuuliaisuus on parempi kuin oinasten rasva. Ja sanoo myöskin sen, että tottelemattomuus on kuin taikuuden syntiä. Se on kuin koti Jumalan palvelusta. Ystävät, Jumala ei odota meitä niin tekoja kuin sitä, että me olemme kuuliaiset sille ilmoitukselle, jonka hän on ilmoittanut. Meidän tulee olla uskoa tähän Jumalan sana ja pitää tästä Jumalan sanasta kiinni. Ja kun me pidämme kiinni tästä Jumalan sanasta, niin emme voi eksyä. Emmekä voi joutua hukkaan. Nimittäin mä oon sitä mieltä ehdottomasti, jos me Jumalan sanaa luemme ja tutkimme ja rukoilen pyydämme Jumalaa puhumaan meille sanoman kautta hän puhuu. Ja hän myöskin varjelee niin, että meitä ei voida eksyttää. Ystävät, Jumalan elämä on niin ainutlaatuinen, kirkas ja väkevä. Ja ystävät, tähän elämään Jumala on meille kutsunut. Vielä ennen kuin päätän tämän puheen, niin vielä haluan mainita tuosta ilmestyskirjan toista luvusta erään asian. Kun siinä Jeesus sanoi tuolle seurakunnalle näin, että ellei tee parannusta, minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampun jalkasi pois paikaltaan. Tuo lampun jalka kuvaa minulle sitä voimaa, jonka Jumala on antanut meille itse kullekin palvella elävää Jumalaa. Tuo seurakunta oli Jumalan silmissä olemassa oleva seurakunta, ja Jumala oli kuitenkin tuon seurakunnan tukena. Mutta nyt Jumala sanoi tuolle seurakunnalle, ellei tee parannusta, niin minä työnnän sinun lampun jalkasi pois paikaltaan. Niin siinä voidaan käyttää kahta eri sanamuotoa. Minä otan sinulta pois sinun voimasi palvella minua, tai minä siirrän sinut pois seurakuntien joukosta. Sä et saa olla enää seurakunta. Eli mikä johti siihen? Se, että sen seurakunnan keskellä oli unohdettu kaikkein tärkein. Seurakunnan Herra Jeesus Kristus ei ollut enää tuon seurakunnan Herra, vaan siellä oli ihmismahti ja ihmispäätökset, jotka ohittivat Jumalan, Jeesuksen, Kristuksen. Kristus ei saanut enää hallita henkensä kautta, eikä saanut puhua ja johdattaa. Ystävät, seurakunta ei ole ihmisten rakentama seurakunta. Seurakunta on Jumalan seurakunta, ja siinä sellaisessa asemassa sen täytyy pysyä. Seurakunta ei ole nämä tilat. Seurakunta ole sinä ja minä.
jotka olemme uudessa syntyneet Jumalan hengestä, olemme kastetut Jeesuksen Kristuksen nimeen. Ystävät, meidän tulee kohdella arvollisesti Jumalan seurakuntaa. Meidän tulee kunnioittaa Jumalan tekoa. Tämä on Pyhän Hengen aikaansaaminen, että me tänä päivänä olemme tässä ja voimme sanoa, että me olemme uskossa Jeesukseen Kristukseen. Ja voimme kutsua itsemme Jumalan seurakunnaksi. Se on Jumalan armoa. Ja siinä asemassa meidän täytyy pysyäkin, että Jeesus Kristus on Herrana. Hänen täytyy saada pitää tämä Herraus yksilö ihmisen elämässä ja seurakunta elämässä. Muuten ei. Hyvä seuraa. Ja sen tähden mä kehotankin tänä päivänä sinua nämä loppusanoina, että anna Kristus olla tulla sinun elämäsi Herraksi. Tulkoon hän ja vallatkoon meissä kaikki ne osa-alueet, jotka hänen tulee vallata Pyhän Henkensä kautta. Ja saakoon tänä päivänä meidän sydämemme syttyä Jumalan hengen alla ja Jumalan hengen kosketuksessa, niin että meidän elämässä tapahtuu myöskin lujia valintoja, lujia päätöksiä. Ja me päätämme seurata Kristusta ja sanoa Herralle, Herra, tule sinä minun elämäni Herraksi ja hallitse minua, minun kotiani, minun perhettäni, minun lapsiani, minun puolisoani ja minua. Herra, sinä olet minun kotini ja minun elämäni, Herra. Aamen.